Mia, mitäs tänään on luvassa? Pinkit hiukset. Mä en tiedä, ootanko mä innolla vai kauhulla tätä montaa se tahko. Moikka kamut! Mä lupasin joskus Instagramissa, että sit kun mulle tulee 1000 tilaajaa, että mä värjän mun hiukset pinkeiksi ja nyt se päivä on koittanut, elikkä tänään sanotaan hyvästi näille valkoisille ja tulee pinkit hiukset. Tänään mun hiuksia on värjäämässä Mia, koska meillä on menossa Harry Potter-maratoni, siellä on Voldemortti. Meillä on viimeinen osa menossa, me aloitettiin joskus puoli vuotta sitten ja vihdoin viimeinen menossa. Mut sitä ennen pistetään värit hiukseen. Värit hiuksiin. Okei. Okay. Eiköhän ruveta värjäämään. Aini, mun pitää vaihtaa joku paita tähän. Siis meillä on ollut ihan superraskas reeniviikko, niin me varmaan vaikutetaan todella väsyneeltä. Mun silmäpussitkin ihan... Mut se johtuu siitä, että on reenannut paljon. Mä oon nukkunut hyvin. Jotkut varmaan luulee, että mä vedän sellaiset ihan niinku neonpinkit, mutta en sentään. Tää on tällainen rosé-koldi, mut on nääkin niinku todella pinkit. Katsotaan mitä tulee. Ja Mia hiukset värjätään kanssa. No. Ohjeet. Ei väliä. Ose, niitä ei kohonnut lukkeen. Kannan sekoiteta. Musta menee tonne, ihan varmasti. Ja tätä voi tehdä väärin. Colorin gel. Jeesus, mitä sä teet? Sekoitan väriä. Kävi ilmi, että Mia ei ole värjännyt hiuksia ennen. Monta kertaa. Kerran. Laitanko mä ihan tätä niinku tänne ja sitten... Joo. Vähän keltaista. Onko? Tai tämmöset... No, on siellä vähän väriä. Okei. Mä uskallan laittaa. Meniköhän tää nyt ihan p***s? Laitapas niitä ohjeita. Joo. Kyllä me tehtiin oikein. Mitä tossa? En mä tiedä. Ei nyt tarvi kokonaan lukea. Sit se kattomu. Näyttääks ne pinkit? Ei. What the heck? Elkä ihmetelkö, jos mä oon seuraavassa vlogissa sitten kalju. Ei, okei, okay, hei. Tapahtuu jotain? Vähän alkaa tapahtua. Okei. Okay. Vähän alkaa tapahtua. Rupeaa no niin. Ei jumalata. Tässä vaiheessa mä voisin varmaan kertoa, että pinkki ei ole mitenkään mun kauhean niinku silleen suosikkivärejä, että mulla ei varmaan mitään pinkkiä. Mulla on yhdet pinkit shorts, mä en käytä niitä ikinä. Mä oon käyttää pinkkejä sukkia silleen, että mulla on kaikki muu mustaa, mutta muuten niin pinkki ei ole mun väri. Vähän harmittaa, kun mä aloin tykkäämään näistä valkoisten hiuksista tosi paljon. Ja pahoittelen kaikkia Draco Malfoy-faneja ja äiti ei tykännyt tästä näin. Se ei ollut kauhean innoissaan. Ja Veera on pistänyt ihan älyttömästi viestiä, että rip Draco Malfoy, että hopeet hiukset pitäisi pysyä. Mutta Veera, älä itke, koska se on ohi. Hymyile, koska se tapahtuu. Mä ehkä palaan sitten joskus näihin valkoisiin hiuksiin, mutta mä oon luvannut, niin se pitää nyt täyttää. Oliko nää sun kuuluiset ihmiset sanat? Ei jumale. No, ei mitään. Mä en tiedä, teenkö mä tää oikein. Oho. Miten? Joo, mä rupeen opettaa nyt Mia, miten hiuksia värjätään, niin be right back. Okei, okay. Mia ei osaa värjätä hiuksia, niin me päätettiin vaihtaa, että mä värjään ne itse. Mia saa näitä hanskoja pois. Miten ne voi olla noin tiukalla? Siis tästä ei tuu yhtään mitään. Hei nyt vauhtia, mulle tulee paljon pinkipitoja tonne päähän. Kun tonne... Mä voin nyt vetää, mutta tää on vaan hei, mitä nyt voi olla näin vai? Oikeesti tohon tulee, tohon päälle tulee varmaan sellainen paljon pinkipiläikin, mutta se on niin kauan. Aika nopeesti sä toimit. Ei se tarvii. Jäädä ihmettä. Tähän olisi voinut kyllä ehkä heittää vähän tota hoitoa, että se kaatte olisi tullut näin pinkit, mutta... Meni jo. Se on... Rimmala, se näyttää punaisella kamerasta. Kela, kun mä lähtkäyttäisin joka aamu näin paljon keiliä ja sitten mä olisin tullisin tälleen. Sillä. Kameran pitää antaa vaikuttaa. Ei nyt mieti, kuin punainen se olisi ollut se ihan pinkki. Se olisi ollut ihan reikki. Ihan hirveä. Värit on päässä.
Ja sit odotellaan. Ei mitään hajua, minkälaiselta tuo näyttää suihkun jälkeen. Mutta kohta se selviää. Parikymmentä minsaa odottelua, sit mä menen suihkuun. Ja sit katsotaan, mikä on lopputulos. Jos odotatkin tunnin sen sijaan, niin kannattaa millaista. Mut ei se ainakaan nyt niinku... niin huonolta näytä. Miestä väriä jäi yli. Miten olisi parit pinkit raidat? Ei kiitos. Mä voin värjätä. Mä oon just värjännyt omaa, niin ei tällä kertaa. Okei. Nyt on tullut aika pestä tää homma pois ja katsoa, miltä ne lopullisesti näyttää. Nähdään kohta. Noniin. Väri on pesty pois. Mia on valmis näkemään hiukset ekaa kertaa. No, ei niin paha. Ja lopputulos näyttää tältä. Ei nyt maailman huonoimmat, mutta... Joo. Ehkä vähän epätasoinen. Mutta... Joo, värjätty vähän huonosti, mutta pitää vähän korjata tuota, mutta... No, tällainen siitä tuli. Onko tää sun naamassakin? En mä tiedä, mun posket on punaiset, ne varmaan määräisin mun posketkin. Mutta joo, siinä näkyy aika paljon tota valkoista tolleen. Tai niinku silleen... No mä värisin ne niin huonosti, että siellä välillä on niinku sellaisia vaaleita kohtia, mutta... Niin, nyt kun se on vielä märkä, niin se todennäköisesti on vielä vaaleampi. Niin joo, totta. Mut joo, noi sivut pitää vielä vähän huonosti. Joo, tällainen siitä tuli. Hyväksytään. Ihan se. Kyllä tällä hetken menee. Ei nyt niinku tarvi ihan hirveästi hävetä. Mä nyt mitenkään maailman innoissani tästä on, mutta ihan jees. Ei siinä. Tänään ei ollut kauhean urheilupainotteinen vlogi, mutta se johtui siitä, kun mä värresin nyt nää hiukset teille. Kiitos kaikille, ketkä on tilannut mun kanavaa. Ja jos ette vielä tilannut, niin pistäkää ehdottomasti vielä tilaukseen. Katsotaan, mitä me keksitään jatkossa mun päämenoksi niin sanotusti. Sellaista tällä kertaa. Ensi kerralla on enemmän urheilua. Mulla on tosi hyvä jakso tulossa ensi viikolla, joskus torstaina. Että pysykää kuulolla. Heippa! Niin. No. Mä laitan kyllä ihan pelleltä.